On. Noniin. Onks se... Ei vielä 3-4 kertaa ainakin. Älä käydä kaikki niinku näin. Et sä saa huijaa. En huijaa, kun se... Siellä kun se on siellä ylhäällä, sen jälkeen vielä yksi pohja. Niin, no kun Marlis on laittu, Marliksella oli heti tuolla ylhäällä. No mut onks tää nyt jo? No niin, nyt se on. Vähän on fuskattu, mutta ihan... Sä fuskasit niin nopeasti. Älä, sieltä tosta. No. Noniin Marlis, pyöritä pois on. Niin on vuoro. Saaks mä juo se? Nyt Saaks pois juo kaikki seisalta? edestä. Eikä tarvi istua. Mun se ei saa tajua. Käydä alas. Herra jästättää, se on hiilihapo ihan sikanaa. Verisuoni. No niin on. Sit virallinen valvoja. Älä mau. Kerto Toi nyt Vielä kerran. Hyvä homma. Hyvä homma. Mun piti olla ekana, niin tää on ihan... Oot laittanut korkin kiinni. Siinä se tarpeeksi. Tuli sut sieltä niinku En mä sitä laittanut, kun Niko sen laittoi, se oli jo valmiina siellä. No, mä laitan aika tiukasti Niin. sen. Ihan niinku mullekin. Hyvä, kun mä meinaan koko ajan Ehkä se- juoda ja sit on pantsikkaa välttis. Mitä on? Näissä kaikissa on kyllä happoja. Paikoillanne valmiit nyt. Mitä kun noin valuu? Ai se on valua kai. Happon. Aika hapokasta. Kas tässä? Yli nenää. Tervetuloa. En mä oikeesti. Oksen on. Valmis. Nino. Okei, luovutus. Eikö sillä on valunut paitaa pitkin? Niin Eihän oo valunut paljon paskaa. Mä en oo ainakaan yhtään. Mä oon aikoisin valmis. Miten Niko ei mukaan oo? No luovutaan. Mä olin aikoisin jo.